Ja tänään hän on sitten se suuri päivä kaikille Suomen Justin Bieberin faneille. Maailman tähden konsertti alkaa Helsingin Hartwall-areenassa aivan näillä hetkillä. Innokkaimmat fanit ovat kuitenkin olleet liikkeellä jo aamuvarhaisella. Kaisaniemessä järjestettiin päivällä Bieberille tervetuliaiskonsertti. Vaikka sadat fanit sinnikkäästi värjöttelivät sateisessa puistossa, fanituksen kohde ei saapunut paikalle. Suomen Belieberit eli Justin Bieberin fanit saapuivat kiljumaan Kaisaniemen puistoon jo aamuvarhain. Kiihkeintä Bieber-nälkää tyydyttämään puistossa pidettiin lämmittelykonsertti maailman tähdelle. Kaisaniemen suurin tähti oli Robin, joka on myös Bieberin illan lämmittelijä. Esimakua Bieber-hysteriasta Robin sai jo Norjan keikoilla. No en mä tiedä, minkä takia ne huutaa nyt noin kovin. Ne en ole huutanut noin kovin, mutta jotenkin ehkä sen Norjan keikan jälkeen niin ne on jotenkin tullut vähän hysteerisemmäksi. Tuntien kaatosateessa värjettelyn päätteeksi Belieberit saivat tyytyä tähän Cheekin yllätysvierailuun. Fanien valtavaksi pettymykseksi 19-vuotias kanadalainen ei itse saapunut tervetuliaiskonserttiinsa. Onko tilanne siis se, että teillä ei ole lippuja keikalle? Me ajateltiin, jos täältä saisi jotenkin. Sitten me oltiin ihan innoissaan ja silleen, mut Yhden, kun ne valitsi niitä tapaa Justinia ja ne sanoi, että kenellä on hienoin tämä ja nää, mutta sitten ne ei valinnut edes niitä, kenellä on tällaisia. Innokkaimmat Belieberit eivät edes uskaltaneet tulla Kaisaniemeen. He tulivat tänne heti aamulla saadakseen hyvät paikat. Jos tämä joukkohysteria ja tuntien sateessa seisominen tuntuu erikoiselta, niin kannattaa muistaa, että Justin Bieber, hän on tällä hetkellä yksi maailman tunnetuimmista ihmisistä. Yksin Twitterissä häntä seuraa 38 miljoonaa ihmistä. Mikä siinä on niin erityistä? Se on täydellinen. se on niin täydellinen. Se on niin ihana. Se on ihan täydellinen.